Hei, sähkösopimusta valitessasi moni sähköyhtiö tarjoaa sinulle nykyisin kulutusvaikutuksellista sähkösopimusta, jolla sanotaan olevan mahdollista sähkölaskun alentamiseen, jos pystyt siirtämään sähkönkulutusta niille tunneille, jolloin pörssisähkön tuntihinta on keskimääräistä halvempi. Kulutusvaikutuksellisten sähkösopimusten esittelysivut ovat kuitenkin aika epäselviä, eikä niissä missään mun mielestä sanota sellaisia melko olennaisia asioita, kuten miten paljon voin olettaa kulutusvaikutuksen yleensä vaikuttavan sähkölaskun suuruuteen, tai miten paljon kulutusvaikutuksella on mahdollista saada sähkön hintaa alennettua. Tai toisaalta, miten paljon kulutusvaikutus nousee, jos joudunkin käyttämään sähköä kalliina tunteina. Entä miten paljon sähkölasku alenee, jos siirrän sähkölämmitteisen saunan lämmityksen kalliin sähkön illalta seuraavaan iltaan, jolloin sähkö on halvempaa? Tai mitä kulutusvaikutuksellinen sähkö siis oikeasti maksaa tiettynä tuntina, jolle tiedän pörssisähkön tuntihinnan? Otetaan näistä asioista selvää tässä videosarjassa. Mä käytän tässä videolla tällaista yksinkertaistettua mallia kuukauden kulutusvaikutuksen laskennasta. Kulutusvaikutuksen laskentakaava ei mitenkään ota kantaa siihen, monta tuntia kuukaudessa pitäisi olla, niin sen toiminta on helpompi havainnollistaa tällaisella 20-tuntisella kuukaudella. Taulukon rakenne on tällainen, että tässä vasemmalla on tuntikohtaisesti kulutus kilowattitunteina ja sitten pörssisähkön tuntihinta sille tunnille. Sitten tässä keskellä on välituloksia laskennalle, eli käytännössä tuntikohtaisesti toteutunut pörssisähkön ostohinta. Ja täällä alhaalla vastaavasti sitten kuukausikohtaisia välituloksia, mitä tämä laskenta käyttää. Tässä oikealla ylhäällä näkyy kulutusvaikutuksen laskentakaava, mihin arvot päivittyy reaaliaikaisesti. Oikealla keskellä on sitten näitä sopimuksen asetusarvoja, eli kulutusvaikutussopimuksen sopimushinta per kilowattitunti, sähkön siirtohinta ja verot per kilowattitunti, ja koska kulutusvaikutussopimuksen kuukausihintaan verrataan vastaavan pörssisähkösopimuksen hintaan, niin tässä on sitten pörssisähkön myyntimarginaali. Seuraavana näkyy taas näitä välituloksia, eli tässä on kulutusvaikutussopimuksen kiinteän hinnan osuus, eli tämä sopimushinta kertaa kokonaiskulutus. Sitten on koko kuukauden siirtohinnan ja verojen kokonaissumma, ja pörssisähkösopimuksella sitten koko kuukauden myyntimarginaali. Ja tässä näkyy sitten laskettu koko kuukauden kulutusvaikutus, eli se on tämä A-B-termi, ja tällä hetkellä ne on samoja tuossa, niin kulutusvaikutus on 0. Ja tässä sama sitten kulutusvaikutus kilowattituntikohtaisesti. Ja oikealla alhaalla on sitten nämä laskennan lopputulokset, eli kulutusvaikutussopimuksen kuukausihinta, tässä veroton, ja sitten tuossa siirtohinnat ja verot huomioitu. Ja vastaavasti pörssisähkösopimuksen kokonaishinta verottomana, ja tässä samat verot huomioitu. Tässä ei ole siis mukana näiden sopimusten kiinteitä kuukausimaksuja eikä sähköliittymän kiinteitä hintoja. Ne on molemmissa tapauksissa lähes samat. Ja tässä näkyy sitten sopimusten hintaero näillä asetetuilla arvoilla ja kulutuksilla. Sopimusten esittelysivuilla kerrotaan yleensä vain esimerkkien kautta kulutusvaikutuksen suuruudesta. Esimerkiksi, että jos saan siirrettyä sähkönkäyttöä halvemmille tunneille, niin kulutusvaikutus on -2 senttiä kilowattitunnilta. Eli sähkö on tuon verran halvempaa suhteessa sopimuksen perushintaan. Tai jos joudun käyttämään sähköä myös kalliiden tuntien aikana, niin kulutusvaikutus voi olla +2 senttiä kilowattitunnilta, mikä siis nostaa sähkön hintaa. Eri sähköyhtiöiden sivuilla on normaalin kulutusvaikutuksen vaihteluväleissä paljon heittoa. Yksi yhtiö sanoo, että kulutusvaikutus on normaalisti -1,5 ja +1,5 sentin per kilowattitunnilta välillä, kun toisten yhtiöiden sivuilla sanotaan, että kulutusvaikutus vaihtelee yleisesti +-3 tai +-5 sentin välillä. Lähes kaikissa näissä esimerkkeissä vaihtelu nollan ympärillä on yhtä suuri miinus- ja plussuuntaan. Lisäksi sivuilla on yksittäisiä esimerkkejä, missä kulutusvaikutuksena on esimerkiksi -2 senttiä kilowattitunnilta.
Ja yhden yhtiön sivulla kerrotaan, että joillain asiakkailla kulutusvaikutus on ollut jopa -10 senttiä kilowattitunnilta. Näiden perusteella voi syntyä helposti mielikuva, että kulutusvaikutus on yleensä lähellä nollaa, jos ei jopa negatiivinen. Harvalla sähkönkäyttäjällä on kuitenkin mahdollisuudet siirtää suuria määriä sähkönkulutusta halvemmille tunneille. Tämä vaatisi esimerkiksi pörssisähkön hinnan mukaan ohjautuvaa varaavaa lämmitystä tai päivittäin ajossa olevan sähköauton akun lataamista öisin tai muuten normaalisti poikkeavaa elämänrytmiä, jolloin sähköä käytettäisiin paljon vaikka aamuyöllä. Normaalikäyttäjällä kulutusvaikutus on tämän takia yleensä hiukan plussalla. Parin sähköyhtiön sivuilta löytyy asiakkaiden kulutusvaikutusten keskiarvoja ja ne ovat 1–1,5 senttiä plussalla. Tämä johtuu siis siitä, että halvan sähkön aikana, eli yleensä öisin, normaalikäyttäjän perheessä nukutaan ja sähkölaitteita ei käytetä. Kuukausitasolla pörssisähkön hinta vaihtelee lämmityskaudella myös ulkolämpötilan mukaan, eli kovalla pakkasjaksolla sähkö on yleensä kalliimpaa ympäri vuorokauden kuin vaikka nollakeleillä. Jos kodin lämmitysjärjestelmä käyttää sähköä suoraan tai lämpöpumppujen kautta, nousee sähkön kulutus automaattisesti korkeammaksi kylminä eli kalliimpina päivinä. Tämä johtuu siitä, että asunnon lämpöhäviöt nousevat suorassa suhteessa sisä- ja ulkolämpötilan eron mukaan, ja asunnon lämpimänä pitäminen vaatii enemmän energiaa. Erilaisten lämpöpumppujen hyötysuhteen aleneminen todella kylmillä keleillä nostaa silloin sähkön käytön huomattavasti korkeammaksi kuin nollakeleillä. Kuvataan tähän nyt tällainen talvikuukausi, missä on vähän kaiken hintaista sähköä 0 ja 20 sentin per kilowattitunti välillä. Ja kulutus nousee sitten suoraan tämän sähkön hinnan mukaan, eli yötunteina tai halvempina päivinä kulutus on matalaa. Sitten tässä keskimääräisillä tunneilla 40 kilowattituntia päivässä, mutta sitten voisi ajatella, että päivätunnit ja tosi kylmä päivä, niin silloin kulutus on korkeampaa. Niin tästä nähdään nyt sitten suoraan, että vaikka ei oikeastaan tehdä yhtään mitään, niin kulutusvaikutus on automaattisesti 1,5 senttiä plussalla per kilowattitunti. Ja se suurin vaikutus on tietysti näillä kalliilla päivillä tai tunneilla, jolloin sähköä kuluu paljon. Ja täältä on aika vaikea siirtää sitä kulutusta tänne todella halvoille päiville tai tunneille. Ja tässä on sitten vastaava kesäkuukauden esimerkki, että sähköhinta vaihtelee läpi kuukauden 0 tässä 4 senttiä kilowattitunnilta. Täälläkin sitten kesäyön kulutus on aika vähäistä, että siellä on ilmanvaihtoa, ilmastointi ehkä pienellä, mutta sitten päiväkulutus, kun taas sähköhintakin nousee, niin siellä sitten sähkölaitteita ja viilennystä käytetään kovempaa ja samassa suhteessa nousee tämä kulutus. Tällaisessakin kesäkuukauden esimerkissä kulutusvaikutus on pikkusen plussalla. Tosin vaikutus on hyvin pieni, koska tämä kokonaissähkön kulutus kesäkuukausina on tosi pieni. Linkki laskentataulukkoon löytyy videon tiedoista. Tästä osasta mieleen tulleet kysymykset ja kommentit voit laittaa tuonne videon kommenttiosioon. Seuraavassa osassa mennään hiukan syvemmälle kulutusvaikutuslaskennan toimintaan.